Neymar siirtyi Barcelonasta PSG:hen viime kesänä, nyt hän haluaa jo vaihtaa maisemaa, väittää Mundo Deportivo-lehti. 222 miljoonaa euroa maksaneen hyökkääjän kerrotaan viihtyvän huonosti Pariisissa. Lehden mukaan Neymar haluaa takaisin Barcelonaan vanhojen pelikaveriensa luokse. Neymaria on viety huhuissa pois seurasta jo pitkään, muun muassa Real Madridin on kerrottu olevan kiinnostunut pelaajasta.